Herra sanoi, niin se tapahtuisi. And because he took Jesus Christ at his word, Ja koska hän otti Jeesuksen Kristuksen hänen sanastaan, the Bible says that Jesus marveled niin Raamattu sanoo, että Jeesus ihmetteli. and said, I have never seen such faith in Israel En ole nähnyt sen kaltaista uskoa Israelissa, as in this soldier who took God at his word. kuin tällä sotilaalla on, joka otti Jumalan hänen sanastaan. Abel took God at his word. He approached God in faith. Abel otti Jumalan sanasta ja lähestyi Jumalaa uskossa. Because he knew what God said, he approached God through death and by blood. Koska hän uskoi Jumalaa, hän lähestyi Jumalaa kuoleman ja veren kautta. Abel came to God with an animal sacrifice. Abel lähestyi Jumalaa eläinuhrin kautta. The Bible says without shedding of blood is no remission. Raamattu sanoo, sillä ilman verenvuodatusta ei ole anteeksi antamusta. And so Abel, he not only was a man who listened to God, he not only was a man who approached God through faith, he not only was a man who approached God through shed blood, he was a man who approached God through a substitute. I ran out of memory card. He didn't only, hän ei ainoastaan lähestynyt Jumalaa uskon kautta, eikä ainoastaan veren kautta, vaan siinä oli myös sijainen. He stands in contrast therefore to Cain. Hän seisoo siis vastakohtana Kainille. Abel was the first great man of faith in the Bible. Abel on ensimmäinen suuri uskonmies Raamatussa. Cain was the father of religion. Kain oli uskonnon isä. And when we see Cain's approach to God, it is the approach of religion. Ja kun me näemme, kuinka Kain lähestyy Jumalaa, se on se tapa, jolla uskonto lähestyy Jumalaa. The Bible warns, woe unto them. Raamattu varoittaa, voi niitä. They have gone Cain's way. He ovat menneet Kainin tietä. Cain's way is the wrong way. Kainin tie on väärä tie. Cain's approach is a bloodless approach. Kainin lähestyminen on veretöntä lähestymistä. Cain's approach thinks that you can get through to God without shed blood. Kainin tie on se, että sinä luulet, että sinä voit lähestyä Jumalaa ilman verta. It is the approach of all religion. Se on se lähestymistapa, joka kaikilla uskonnoilla on. Cain's approach is prideful. Kainin lähestymistapa on ylpeä. The Bible said his countenance fell. Raamattu sanoo, hänen ulkomuotonsa muuttui. His face was lifted up in pride. Hänen kasvonsa olivat nostetut ylpeydessä. Then when God rejected him, it fell. Ja kun Jumala torjui hänet, hän lankesi. His prideful smile became a frown. Hänen ylpeästä hymystään tuli irvistys. Religion is always based on self. Uskonto perustuu aina itselle. Self-righteousness. Itse vanhurskaus. Self-actions. Omat teot. I deserve something because of how good I am. Minä ansaitsen jotakin, koska minä olen niin hyvä. The Bible warns there is a way that seemeth good unto a man, Raamattu varoittaa, että on olemassa tie, joka vaikuttaa ihmiselle hyvältä. but the ends thereof are the ways of death. Mutta sen tien loppu on Cain's kuolema. Cain's way is destructive. Kainin tie on tuhoava. It destroys nations. Se tuhoaa kansoja. It destroys families. Se tuhoaa perheet. It destroys cultures. Se tuhoaa kulttuuria. It destroys people. Se tuhoaa ihmisiä. It destroys marriages. Se tuhoaa avioliittoja. It destroys lives. Se tuhoaa elämiä. The approach of Cain is the wrong approach. Kainin lähestymistapa on väärä lähestymistapa. It approaches without blood. Se lähestyy ilman verta. It approaches with pride. Se lähestyy ylpeästi. It approaches without grace. Se lähestyy ilman armoa. It's obvious that Cain has no grace because he is wroth. On selvää, että Kainilla ei ollut armoa, koska hän oli vihainen. He is very angry. Hän on hyvin vihainen. Angry to the point of killing his own brother. Vihainen siihen pisteeseen saakka, että hän tappaa velinsä. The pride of religion will not receive instruction. Uskonnon ylpeys ei vastaanota neuvoja. The pride of religion will not receive rebuke. Uskonnon ylpeys ei ota vastaan nuhteita. The pride of religion says, you don't know what you're talking about. Uskonnon ylpeys sanoo, että et sinä tiedä mitä sinä puhut. The pride of religion says, I'm good enough myself. Uskonnon ylpeys sanoo, että minä itse olen tarpeeksi The hyvä. pride of religion says, I can do it any way I want to. Uskonnon ylpeys sanoo, että minä voin tehdä sen just niin kuin minä haluan. And that's the way of Cain. Ja se on Kainin tie. Cain's way is irrational. Kainin tie on järjetön.
Cain could have done well. Kain olisi voinut tehdä hyvin. God asked Cain, he said this in Genesis chapter 4. In verse number 6, the Bible says, "And the Lord said unto Cain, Why art thou wroth?" Kain olisi voinut tehdä hyvin ja Herra sanoi Kainille, miksi olet vihainen ja miksi hahmos muuttuu? And why is thy countenance fallen? Ja miksi Okay. hahmos muuttuu? And if thou doest well, shalt thou not be accepted? Eikö se niin ole, jos hyvin teet, niin syntiis anteeksi annetaan? Cain knew how to do right. Kain tiesi mikä oli oikein. Cain had a promise from God. Kainilla oli lupaus Jumalalta. If he did right, he Jos hän would teki- be received. Jos hän tekisi oikein, hänet hyväksyttäisiin. Just as his brother had been received. Aivan niin kuin hänen veljensäkin oli hyväksytty. He would have a testimony just as his brother had a testimony. Hänelläkin olisi todistus aivan niin kuin hänen veljelläänkin oli todistus. Cain knew from his parents' example what God wanted. Kain tiesi vanhempiensa esimerkistä siitä sen, mitä Jumala tahtoi. He knew from his brother's testimony what God wanted. Hän tiesi hänen veljensä todistuksesta, mitä Jumala tahtoi. He knew from his own experience what God wanted. Hän tiesi omasta kokemuksestaan sen, mitä Jumala tahtoi. Unlike you or me, God actually spoke to him and told him what he wanted. Toisin niin kuin sinulle ja minulle, Jumala todella puhui hänelle ja kertoi, mitä hän tahtoi. And yet Cain still insisted on doing it his own way. Ja silti Kain tahtoi tehdä oman tiensä mukaan. When a man gets so caught up in himself, he acts like Cain. Kun ihminen on niin oman itsensä vanki, niin hän toimii niin kuin Kain. But what causes that kind of craziness? Mikä aiheuttaa sen kaltaista hulluutta? What causes that ceasing the work of the brain? Mikä aiheuttaa sen, että aivojen työskentely lakkaa? The Bible gives a one-word answer, and that answer is sin. Raamattu antaa vastauksia, joka sisältyy yhteen sanaan, synti. After asking Cain 3 questions, God gave him this warning. Kysytään Kainilta 3 kysymystä, hän antoi tämän sanan Kainille. He said, "Sin lieth at the door." Synti makaa ovella. And because of his sin, Ja hänen syntinsä tähden Cain refused to do what God said. ja sen synnin tähden Kain ei tahtonut tehdä sen, mitä Jumala tahtoi. In his pride, he talked with his brother. Ylpeydessä hän puhui veljensä kanssa. He did not say, "Brother, help me." Hän ei sanonut, veli auta minua. The Bible doesn't say what he said, Raamattu ei sano, mitä hän sanoi. but they ended up in the field where Cain had grown his crops. Mutta he päätyivät pellolle. In pride, Cain pointed out his works. Ylpeydessään Kain osoitti niitä kaikkia töitä, mitä hän oli tehnyt. Aren't those the best carrots you've ever seen? Eikös nuo ole niitä parhaita porkkanoita, mitä olet koskaan nähnyt? Have you ever seen lettuce that beautiful? Ootko nähnyt yhtä kaunista pinaattia? These are the biggest melons in the world. Nämä on maailman suurimmat melonit. Why won't God accept me? Miksi Jumala ei hyväksy minua? And in his anger, in his pride, he ended up slaying his brother. Vihassaan ja ylpeydessään hän päätyi And tappamaan veljensä. so the man who created religion was the world's first murderer. Ja mies, joka kehitti uskonnon, oli myös ensimmäinen murhaaja. Some people say it does not matter what a man believes. Jotkut sanovat, että ei ole väliä sillä, mitä ihminen uskoo. Cain and Abel show that as a lie. Kain ja Aabel osoittavat, että se on vale. If a man or woman believes correctly, they are willing to die for their belief. Jos mies ja nainen uskovat oikein, he ovat valmiita kuolemaan sen tähden. If a man or woman believes incorrectly, they're willing to kill for their belief. Jos ihminen tai mies tai nainen uskoo väärin, he ovat valmiita tappamaan sen tähden. It was religion Se oli uskonto, that burned buildings and destroyed nations, joka poltti rakennuksia ja that tuhosi burned kansaa, heretics at stakes, joka poltti harhaoppisia raviolla, that bombed buildings, joka pommitti that cut off the heads of unbelievers. joka katkaisi uskottomien pää. Religion cannot stand to be corrected. Uskonto ei kestä sitä, että sitä korjataan. Religion cannot stand to be instructed. Uskonto ei kestä sitä, että sitä And neuvotaan. religion seeks to destroy anything that points out its errors. Ja uskonto pyrkii tuhoamaan kaiken sen, mikä osoittaa sen virheen. You might say, that's thousands of years ago. Ja voit sanoa, että se oli tuhansia vuosia sitten. What does that have to do with today? Mitä sillä on tekemistä tämän päivän kanssa? The sin problem in Cain's life is still a problem today. Se syntiongelma Kainin elämässä on ongelma siltikin tänä päivänä. The Bible says that all have sinned. Sillä Raamattu sanoo, kaikki ovat syntiä tehneet. The Bible says there is none righteous. Raamattu sanoo, ei ole yhtään vanhurskasta. The Bible says there is none that doeth good. Raamattu sanoo, ei ole ketään, joka hyvää tekee.
If that were not bad enough, the wages of sin is death. Ja jos se ei ole tarpeeksi paha, niin synnin palkka on kuolema.